Puristetaan täältä nää. Puristellaan noin nesteet pois ja laitetaan tuohon kulhoon. Ja ihan käsin. Kädet on pesty ja puristellaan. Eli tää kurkku paino 220 grammaa. Että jos joku haluaa tietää just tasan noi määrät. Semmonen pätkä oli kaapissa, niin laitan sen tähän. Noin. Siinä on nyt kurkku. Mäpäs maistan tästä vähän. On hyvä, siinä on jo suolakin valmiiksi, kun pitketettiin. Sitten laitetaan siihen kreikkalaista jogurttia. Tässä on 500 grammaa, niin tämähän on niin tämmöistä niinku valmista, että tätä ei tarvitse siis juoksuttaa. Tätä voi käyttää vain tästä suoraan. Eli mä laitan ainakin. Voi olla, että menee koko purkki. Sitten sekoitetaan. Yes. Laitetaan vielä vähän se. Kaikki vaan. Eli 500 grammaa oli tässä, niin oli sen verran paljon kurkkuakin. Noin. Sitten tähän puristetaan 2 valkosipulin kynttä.
Sitten laitetaan ruokalusikalle ne sitruunamehua. Omena viinietikkakin kävis. Tämä laitetaan tähän. Sitruunamehua. Musta pippuria. Suolaa laitetaan sitten kun on maista. Otetaan näin kun tuossa oli tuossa itketyksessä, niin puolteen lusikallista suolaa. Ihanan raikasta tzatziki. Maustettujen ruokien kanssa sopii tosi hyvin. On hyvä. Ei tarvi mitään muuta. Se on siinä. Nyt laitetaan jääkaappiin maustumaan. No niin, eli nyt mä oon tehnyt tämän mausteen. Ja tämä mauste on tosiaan niin 2 kiloon niin kuin lihaan tämä määrä. Nyt mulla on tässä 800 grammaa naudan 10% jauhelihaa. Niin mä maustan nämä. Eli 1 ruokalusikallinen mä oon sillä mitannut, niin tulee siis 250 grammaa jauhelihaa. Jos mä oon tehnyt 0,5 kilosta, niin mä oon laittanut 2 ruokalusikallista. Mutta nyt kun tässä on 800 grammaa, niin mä laitan 3 ruokalusikallista. Tää on nyt hyvin sekoitettu. Niin mä laitan 3 ruokalusikallista tätä mausteseosta tänne. Laitan vielä yhden kohta myöhemmin, kun mä oon vähän sekoittanut tätä. Mä laitan käsineet käteen. No niin, nyt mulla on käsine kädessä. Ja tässä on nyt sitten tarkoitus, että tätä vaivataan aika kauan aikaa, että saadaan semmonen hyvin tiivis. Ja mä laitan osan tästä mausteista pakkaseen, mausteisesta jauhelihasta, jonka mä kaulitsen 2 leivinpaperin välissä ihan ohueksi littaseksi. Ja loppuun mä laitan 1 kananmunan ja teen kepakoita.
Noin, eli nyt täällä oli se 2 ruokalusikallista. Ja nyt mä laitan vielä tämän 1 ruokalusikallisen tänne. Ja mitään muuta maustetta ei tarvii laittaa. Ja tää on tosiaan Mättömestarin sivulta olen löytänyt tämän ja olen tehnyt paljon. Eli siellä on tämä samainen mausteseos. Ja siellä se tekee muuten kebabia uunissa. Että jos kiinnostaa, niin käykää katsomassa sieltä myös. – 300 grammaa laitan tonne pakasteeseen tästä kaulin ja tänne nyt sitten jää puoli kiloa. Niin tämä menee vähäksi aikaa jääkaappiin maustumaan. Eli mielellään vaikka yön yli ja sitten ottaa puoli tuntia aikaisemmin tai 20 minuuttia aikaisemmin tämän huoneen lämpöön tämän jauhelihan ennen kuin paistetaan. Mutta mä laitan tän nyt jääkaappiin ja annan sen maustua muutaman tunnin. Ja sillä nyt mä sitten kaulin nämä. No niin. Nyt on ollut uuni on päällä 200 asteessa ja nyt mä laitan tähän maustettuun jauhelihaan niin 1 kananmunan. Tää nyt on ollut 3 tuntia tuolla jääkaapissa maustumassa ja otin tän 15 minuuttia sitten tähän huoneen lämpöön. Nyt kunnolla sitten sekoitetaan tämä kananmuna tänne. Tässä on tosiaan nyt puoli kiloa jauhelihaa, niin mä jaan tän 8 osaan. Ja täällä on tosiaan niin nuo tikut ollut vedessä likoamassa ja näin. Nyt jaetaan se. Tän tuosta puoliksi. Ja sitten vielä puoliksi. Sitten on hyvä vielä sormissa vähän tunnustella, että näin. Eli tulee suurin piirtein semmosia 60 gramman paloja. Eli helpointa on, että tekee tästä, pyörittelee tämmöisen pötkön. Eihän näihin välttämättä tarvitsisi laittaa edes tikkua sisälle. Mutta laitetaan nyt, kun tehdään tämmöisiä vartaita tai maustettuja kebabtikkuja. Eli tallaa ja sitten työnnetään tästä tää tikku sisältä. Ja siinä voi vielä muotoilla. Ja sitten laitetaan vielä uunipellille leivinpaperin päällä, niin siinä voi vielä muotoilla sitten. No niin, nyt nämä on tässä uunipellillä. Tähän menee justi hyvin 8.
Eli tässä on siis se 500 grammaa jauhelihaa, niin vielä vähän niin muotoillaan tässä. Ja hanskat on hyvä olla, kun toi on niin mausteista tuo taikina, niin voi ruveta kirvelle sormi. No niin, nyt mä oon ollut täällä 17 minuuttia. Omat kypsiä. Nyt mä otan nää, kun nää on just otettu uunista pois, niin mä nostan nää kepakot tohon lautaselle ja otan täältä nää ylimääräiset rasvat pois. Tässä oli 10% rasvaa tässä jauhelihassa. Paistijauhelihaa tai joku muukin olisi hyvä, mutta tällainen kun tekee, niin saa siistit, kun ottaa pois täältä nämä ylimääräiset rasvat heti kun on ottanut uunista pois, niin nostaa tuohon lautaselle ja sinne vetäytymään.